Totta kai tämä liittyy meihin. Se on todella suuri kunnia ainakin itselle, että kuitenkin Suomen iso ja menestyneen organisaatio ja Suomen paras joukkue, niin ei sitä varmaan suomalainen urheilija niin kuin parempaa voi toivoa. Joo, eli me otettiin meille 6 pelaajan joukkueeseen, koska meillä on ollut hieman puhetta joukkueen sisäisesti jaksamisesta ja pelejä on paljon ollut viime aikoina ja tulokset on ollut tietysti aika ailahtelevia ja kyllä siihen oli vaan pakko tarttua, että jos näin niin kuin lahjakkaan pelaajan pystyy joukkueeseen kiinnittämään ja antaa hänelle mahdollisuus onnistua, niin totta kai me silloin se ratkaisu tehdään ja helpotetaan jaksamistakin sitten meidän koko joukkueen pelaajilla. Jamppi lisätään joukkueeseen. Se tuo varmaan aika paljon sellaista uutta intoa, moraalia, voittamisen halua, semmoista meininkiä, mitä niinku pitää olla joka joukkueessa, joka haluaa menestyä. Kaikillahan on sama juttu, että jokainen pelaaja niinku haluaa jotain, mutta et kuinka paljon sä haluat sitä, niin se pitää myös aina näkyä. Niin meiltä on vähän puuttunut se, niin mä luulen nyt, että Jamppi lisäys tähän näin, että se tulee boostaa meitä ja sitten me boostataan sitä, niin se tulee toimia aika hyvin yksi yhteen. Mun kokemuksen mukaan Jamppi tuo joukkueeseen tosi paljon energiaa ja sellaista haluaa näyttää. FPL:ssäkin ja kaikissa muissa peleissä, mitä hänen kanssaan on pelannut, niin hehkuu sellainen niin kuin into, mitä on tosi vaikea sammuttaa. Mä en usko, että Jampin kohdalla tulee käymään semmoista asiaa, että tavallaan kunahtaa vai mikä sillä on se sana. Että jos menestystä tulee ja kun sitä tulee, niin että se vaikuttaa hänen ihmisenä. Sitten tavallaan kun meidän joukkueessa ei ole sellaista luontaista hypeäijää, niin Jamppi sopii siihenkin osa-alueeseen tosi hyvin. No oikeastaan tavoitteet on se, että saataisiin jokaiselle meidän pelaajalle niin kuin sellaiset roolit, mistä jokainen niin kuin pitää ja sit sitä kautta niin kuin päästäisiin koko ajan rankingeissa ylöspäin ja päästäisiin kilpailemaan niin kuin kaikkien maailman parhaimpia vastaan. No mun kilpailuhenkisyys on sitä, että varmaan vihaa enemmän sitä häviöä, kun haluaa voittaa. Tai niin kuin, tavallaan ne häviöt jää pidemmän aikaa mieleen kuin taas ne voitot, mutta kyllä ne voitotkin sitten taas tuntuu sen verran hyvältä, että kyllä nekin sit muistaa loppuelämässä. Joo, eli meillä Jampin kanssa on sellainen tilanne, että hän ei tällä hetkellä pysty osallistumaan Valven järjestämiin major-turnauksiin tai muihin Valven tukemiin turnauksiin, mutta me haluttiin kuitenkin uskoa siihen Jampin keissiin ja luettuamme sen yksityiskohtiin uskotaan, että se tullaan jossain vaiheessa purkamaan ja haluttiin ottaa hänet meidän siipiemme suojaan ja antaa mahdollisuus pelata meillä ja sitä kautta niin kuin tehdä sitä, mitä hän rakastaa, eli pelata CS:ää. Ja kyllä me uskotaan, että se vakkipänni jossain vaiheessa siihen jonkunlainen ratkaisu tulee, mutta missä vaiheessa sitähän kukaan ei tiedä, mutta toistaiseksi niin annetaan hänelle mahdollisuus onnistua muissa turnauksissa. Nyt toi Road to Rio, pelataan vanhan linarilla se eteenpäin. Sitten meillä tulee Blastin Showdowni, se Elisa Invitation. Ja sitten tulee Dreamhack, toi Master Springi, niin niissä sitten molemmissa Jamppi pelaa meidän kanssa. Me tullaan bräkkäämään vähän enemmän Jampin kanssa, mutta sitten totta kai vähän otetaan Samin kanssa myös bräkkiä silloin, että me ollaan niinku formissa siinä Majorin nettikarsinnassa. Jamppi ei tule ottaa Allun roolia niin kuin silleen, että Jamppi olisi ykkösbossi, mutta nyt todennäköisesti sitten tullaan näkemään tuplabossia useammin. Ja nyt meillä on niinku isompi valtti siinä, niin että koska me käytetään, miten me käytetään sitä. Mutta totta kai, koska Jamppi on nuori pelaaja ja sillä on oma tyyli, mitä se on pelannut, niin me ei myöskään tulla hirveästi rajoittaa sitä, että me annetaan sen pelaa vapaata peliä ja opetellaan pelaa myös sen ympärille. Ne oli mustalaita joukkueen IGL ja tähän ratkaisuun päädyttiin sen takia, että me saadaan vähän enemmän sitä vanhaa dynamiikkaa takaisin, mikä toimii Nalkundeelle talloinen ja myös siinä midroundissa semmoinen calleri pystyy vaikuttamaan enemmän midroundiin ja ehkä semmoista mikromanagea harrastaa enemmän pelaajien kanssa. Et se ainakin paperilla vaikuttaa paremmalta ratkaisulta kuin se, että mä olisin jäänyt Reflex ja Allu jatkanut liiduna. Ainakin uskon, että mun olemuksella mä pystyn tuomaan niinku joukkueeseen semmoista positiivista energiaa ja haluan voittaa enemmän. Et mä oon niinku tosi semmoinen tsemppaaja kaveri ja semmoinen positiivinen, että mä uskon, että saadaan niinku jokaiselle pelaajalle semmoinen 10% lisää vielä sitä niinku voitohalua ja työntekoa lisää.